Mistä paras pelaaja tänään ja Suomelle MM-mitali, miltä maistuu? No vielä, olisi vähän nälkää enempääkin, mutta ei tänään keskitytä siihen, että aletaan huomenna siihen keskittyä. Varmasti oli hankala peli, vai oliko? No alkuun ei tullut paljon vetoja, mutta sitten loppukohde, mutta me pelattiin tosi hyvin tänään. Jos kaveri sai paikan, niin meillä oli heti mies kiinni, ettei noin hyvät maalintekijätkään ole. Kun nyt pitää vähän kiirettä, niin ne ei ole ihan niin hyvin silloin. Ja näytti siltä, että sinä sytyt ja lämpelit vain enemmän ja enemmän, kun ottelu eteni. No oli tosi kiva peli pelata, että oli ajatus hyvin kiekossa. Tässä ottelussa nähtiin melko upea suoritus Mikael Granlundilta. Minkälaiset kommentit sinä voit antaa maalivahtina? Pystyykö tuollaisia kikkoja torjumaan? No, kyllä se oli pelaajan hyvyyttä enemmän, niin ihan uskomaton äijä. Ruotsalaiset toivoivat tässä aiemmin tänään, että vastaan tulisi Suomi. He saivat sitä, mitä tilasivat. Mitä sinä ajattelet finaalivastustajasta? No liian aikaista. Nautitaan nyt tänään vähän tästä, niin katsotaan huomenna. Ilman muuta onnittelut vielä. Kiitos.